Dodi Mahtia. Eli tervetuloa tänne Kiarutyyli tosielämässä ja fiktiossa esitelmään. Mä oon tosi pahoillani jo etukäteen kaikista sekoiluista. Mulla kävi tää koni-esitelmäkirous, eli mun läppäri hajosi 2 päivää ennen konia, kun mulle ei ollut vielä valmis esitelmä. Joten näitä sekoiluja saattaa olla, mutta pidemmit puhetta, mennään suoraan asiaan. Eli aloitetaan siitä ihan niin kuin alusta, että mikä on Kiaru? Että mistä kaikki tämä alkoi? Ja tosiaan mä oon tonne kerännyt kuviin tollain eri Kiaru-tyyle, että tuolta nyt löytyy kaikkia mahdollisia. Jos on kysyttävää muuten niin kuin kesken luentoa, niin esitelmä, niin kättä ylös vaan. Niin, annan kyllä puheenvuoron. Mutta joka tapauksessa tämä nimitys Kiaru tulee tosiaan englannin kielen sanasta gal. Eli se on vaan niin kuin japanilainen lausumistapa. Japanilaiset on vähän huono englannin kanssa. Nämä Kiarut tupsahti tähän meidän maailmaan siinä 80-90-luvun vaihteessa vastustamaan kaikkea sitä, mikä siihen aikaan oli naisessa ihannoitavaa ja ihailtavaa. Ja siihen aikaan naisihanne oli tosiaan niin kuin tummahiuksinen, että luonnollinen mustat hiukset, vaalei iho, ne ei niin kuin, puhutaan siis japanilaisista naisihanteista. Ja joka oli, ne oli tottelevaisia, ne naiset ne oli hillittyjä, eikä ne niin kuin, juuri erottunut massasta. Ja tosiaan, koska nämä Kiarut niin kuin, päätti vastustaa tätä kaikkea, koska ne olisivat, että en haluta olla tollasia. Niin ne sitten päätti niin kuin millä tahansa keinolla hankkia tumman ihon. Kenkalankki oli kaveri esimerkiksi. Ja ne värjäsi hiuksensa vaaleiksi ja sitten ne käytti niin kuin mahdollisimman vaaleet meikkiä tai semmoista meikkiä, mikä oli mahdollisimman niin kuin paljon kontrastissa niiden kasvojen kanssa. Eli yleensä niin kuin valkoista meikkiä saman tien, jos niillä oli tosi ruskeat kasvat. Ja sitten tämä näiden asenne ei ollutkaan enää semmoinen hillitty ja semmoinen tottelevainen, vaan se oli niin kuin hyvin räväkkä ja hyvin semmoinen get wild and be sexy. Ja se itse asiassa tämä asenne ei ole muuttunut mistään. Egg just tässä viime vuoden puolella julkaisi semmoisen Parapara-DVDn, jonka nimi oli Get Wild and Be Sexy. Että tällä mennään. Ja suurin osa näistä tytöistä oli silloin vielä itse asiassa koulussa, lukiossa. Ja niinpä tuli nimitys tämä Gogal, eli Go-Kiaru, joka tulee siis sanoista KKC-Kiaru, joka tarkoittaa siis lukiolaistyttöä näin yksinkertaisesti. Ja tuossa on noita Gogaleja, eli siinä on koulupuvut, luussarit, eli siis tämmöiset luussoksit, ja hyvin tummat meikit. Ja osalla niistä on aika vaaleet hiukset. Toi on tosiaan vähän uudempaa kuva, että ei ole sentään miltä 80-90-luvun vaihteessa tämä kuva. Ja tosiaan tätä ennen tämä gal-sana oli käytetty lähinnä, tai niinku tunnettu todennäköisesti parhaiten niinku erään farkkumerkin kautta. Että tosiaan tämmöinen japanilainen niinku vaatetusfirma julkaisi 1970-luvun alussa uudenlaiset naisten farkut, joiden nimi oli luonnollisesti sitten gals. Ja sitten se sana otettiin pian käyttöön tarkoittamaan, niinku, alun perin se tarkoitti nuorta ja kaunista naista. Ja siihen niinku, sitten, kun se otettiin käyttöön se sana, niin Japanissa niinku, oli kaikkialla mediassa se sana, että sitä oli lehdissä ja pop-biiseissä ihan kaikessa mahdollista. Ja sitten 1980-luvulla sitten se merkitys rupesi muuttumaan tosiaan, että sen merkitys muuttui sitten loppujen lopuksi, että nuori menevä nainen, joka pukeutuu muodikkaasti ja räikeästi. Tällä. Ja tosiaan sitten mennään nyt vaan samoin eteenpäin. Niin ajan kuluttua tietysti nämä niin kuin tytöt rupesivat vähän muuttumaan. Ne ei ollutkaan enää koulussa yhtäkkiä. Mikäs sitten, kun ei ole enää koulussa? Ei niitä voi sanoa kookeryiksi, kun ei ole koulussa. Ja sitten ruvettiin sanoa kanguro. Koska kanguro on niin kuin käytännössä suomeksi vaan, että ruskea naama. Ja tämä tuli niiden nimitykseksi. Ja no yllätys, yllätys, noi nykyajan tytsit ei sitten olekaan enää suoriin kopioissa noista niinku 80-luvun naisista. Että tosiaan rupesi syntymään näitä alahaaroja, jotka sitten yleistyi kaduilla niinku tosi paljon. Ja sitten 90-luvulla tosiaan tuli niinku uudenlaiset nämä kookerit itse asiassa niinku tuli. Että nämä aikaisemmat oli ollut semmoisia, että ne niinku rakasti sillä lailla, että niiden niinku mielestä oli sellainen, että okei, nyt kun mä hankin tämän jonkun tietyn laukun, niin se voi olla tiettyä merkkiä. Ja sitten oli se, että mahdollisimman länsimaalaiset, mahdollisimman ulkomailta tuotu staffia, koska se oli niinku vielä enemmän niinku protestoivampaa kuin se, että se käyttäisi jotain kotimaista. Niin sitten nämä uudistuneet kokerut, jotta myös kutsuttiin siihen aikaan Shibuya Girlsseiksi, koska ne oli Shibuyas, haha. Niin ne sitten, ne ei enää niinku tykännytkään siitä, niinku, että
ne ei niinku halunnut käyttää aikaa sillai jossain eurobeat- ja teknoseltävissä diskoissa, ja ne ei niinku kiinnostanut enää sillai tuhlata rahaa sehänkin maahan tuotuun niinku tavaraa. Tuossa on muuten noi luustart vielä tolleen perinteisessä katukuvassa. Ja tuossa on ollut toi alun perin, tai joskus niinku 90-luvun puolessa välissä about kangurat oli sit ton näköisiä. Eli ruskeat hiukset, valkoiset meikit, plattarit. Ne oli hyvin tärkeä osa. Mutta joka tapauksessa siis noi, ne ei sitten enää välittänytkään siitä niinku kaikesta eurobeatista, teknosta ja tämmöisestä. Ja ne sitten niinku sen sijaan, niinku, vaikka ne kävikin edelleen koulussa ravisuttamassa nyt auktoriteetteja, niin tota, ne sitten vapaa-ajalla mieluummin kuuntelin niinku reggae, R&B, kaikkea tämmöistä poppimusiikkia. Ja saattoi jopa niinku pukeutua sitten niinku vapaa-ajalla niinku siihen tyyliin, että ne ei enää tommosia pattarit sun muit käyttänyt. Ja myöhemmin itse asiassa tästä syntyi sitten niinku muun muassa tämä Rastakieru, eli niinku Rasta-tyttö. Tulee sitten reggae-tyylistä ja sitten R&B-kieru ruvettiin pian kutsumaan B-kieruiksi. Ja tota, sen sijaan, että nämä olisi tuhlannut tosiaan niitä rahojansa niihin kalliisiin ja ulkomailta tuotuihin, niin nämä halusivat vain jotain kohtuullisen hintaisia ja söpöjä asusteita. Ja ne kävi mieluummin niinku tavallisilla klubeilla ja karaokebaareissa ja tälläin. Onko täällä joku, joka ikinä muuten kuullut eurobiittiin? Okei, tässä varmaan kuuluu äänikin. Mä nyt soitan teille kunnon 86 vuodelta eurobiittiä, eli tää on niinku sit tosi vanhaa. Heti kun tää vaan niinku keksi pyörittää. Tosiaan eurobeat polkeutui semmoisesta niinku musiikkityylistä kuin italodisco. Siis suurin osa eurobeatista niinku tehdään Italiassa, mutta koska se Italiassa myy, niin ne on niinku aina kautta aikaan lähtenyt myymään sitä Japaniin. Ja tää on tosiaan, tää biisi on Angie Goldin Time Bomb. Ja tää on sen nimiseltä albumilta kuin That's Eurobeat, ja niinku ensimmäinen siitä sarjasta. Ja tää julkaistiin vuonna 86 tää levy. Kuvitelkaa sit semmoset ruskeanaamaiset tytöt kuitamaan jotain tän tahtiin. No siis eurobeathän sit niinku aika pian 90-luvulla niinku uudostui, koska todettiin, että pitää olla vähän niinku ehkä tempoa. Ja sit tuli niinku enemmän tän tyylistä musiikkiin. Nostettiin tää biitti, nostettiin ja sanat laitettiin kuvaamaan sillä, kun ne tajusivat, että hei, tää on japanis, mennään myymään Japaniin. Nyt pitää saada japaniaisia artikkeleja, sanoja. Ja esim. Tämänkin biisin nimi on Kangura, joka siis kertoo kanguroista. Ha, yllätys. Ja tosiaan artisti on semmoinen kuin Franz Tornado, itse Franz Mad Cow Tornado, ja The Mamba Girls. Mutta nää yhdet innostuu tän liikaa, niin mä laitan tätä musiikkia pois. Nyt tytöt rauhoittuu siihen eturivissä. Ja tota, no esimerkiksi just 1990-luvun lopussa nämä kangurat otti kookerojen paikan, ja niinku pian sen jälkeen jamanbat tuli niinku kans kuviin. Siinä on jamanpoja iso kasa. Eli jamanbat oli sit siellä, hei, laitetaan lisää väriä tukkaa, laitetaan vielä räikeimmät meikit, pukeudutaan sillä värikkäästi, verotetaan ja sit niinku teippei naamaa, tai kaikkea mahdollista tarraa sun muuta naamaa. Ja tosiaan jamanbat, tätä harvaan niinku moni tajuaa, mutta jamanba on tosiaan sillai, niitä sanotaan tosi usein niinku vuoren eukoiksi, koska se tulee niinku jama, no, ba. Jama on vuori, no, ba on niinku vuoren eukko. Et, en sit tiedä, miksi tämmönen nimitys on tullut näille. Että, ja tota, totuus oli kuitenkin se, että nämä K-kärjot oli ensimmäinen poppo, jotka oli niinku tosiaan saanut vanhempansa itkemään sillä, että miksi mun tytärän tämmöinen? Ja niinku jotka ravisutti sitten mediaakin oikein kuulla, että ne oli sitten mediaskin sillä, että mitä tämä on, hoho. Ja sitten, tota, no totta, jos totta, kun puhutaan, niin kuka nyt pitäisi oikeasti niin kuin korviin kiskotuista hameista, ruskeista naamoista ja löysästi päälle puhutuista sukista. No tota, tietysti ne tota, tyylit on sitten kautta aikojen muuttunut. Tosiaan, kuten sanoin tuosta, että niitä alatyyle, niin kuin alatyylejä on tullut. Ja sitten jo 80-90-luvun kärryjä, niin jos niitä vertaa nykyiseen, niin se ero alkaa olla sellainen suuri, että tosiaan niin kuin